tarkemmin. Vielä pari kuukautta sitten syyrialaisesta laulajasta Abdo Mohammadista ei ollut kuullut kukaan Suomessa. No sitten joku löysi Abdon esittämän häälaulun netistä ja sanoitti sen pilanpäiten suomeksi. Abdosta tuli Pensselisetä ja hänen videotaan on käynyt katsomassa yli 1 miljoona suomalaista. Nyt Pensselisetä on Suomessa. Pensselisetä, Suomen oma megatähti. Tarvittiin vain yksi hassunhauskasti suomen kielelle tekstitetty YouTube-video ja suomalaiset rakastuivat tähän mieheen. Pensselisetä tietää kyllä, että hänen laulunsa suomalaisversion sanat ovat roiseja, eikä niitä kotopuolessa ilkeäsi esittää. بمرة قلت فاني انه مضحك يعني كان زيدا مرة نقول زيدا شو معنى ذي وهذا بنسي زيدا يعني فرتشي ابو بنسل انكل ja بنسل زيدا تو انكل. Erittäin sympaattinen kaveri. Olin eilen lentokentällä, tapasin hänet ensimmäistä kertaa ja hän tuli nauraen Suomeen, jos näin voi sanoa. Ja hän oli innoissaan siitä, kun vaihdettiin poskisuudelmat, niin hän oli siitä erittäin innostunut, että täällä suudellaan poskille, mutta totta kai. Ja Totta kai Suomessa. Totta kai Suomessa. Suomessahan kaikki suutelee koko ajan kaikkia toisia poskelle, varsinkin miehet. Ne Salmiset ohjelman kuvauksista Pensselisetä jatkaa keikalle Keski-Suomeen. Sedästä kuullaan varmasti vielä, sillä eihän näin mainioon Veikkoon voi olla ihastumatta. Tuosta oli unohtunut ne tekstitykset, mutta tämä onkin perheohjelma. Kyllä vain. Seuraavaksi sitten Visa kertoo niistä säätiedoista ja sen jälkeen tulosruutu. Näkemiin. Näkemiin.